No niin. Nyt olisi tarkoitus tehdä tämmönen taloesittelyvideo. Tää olisi tulossa myyntiin. Tää on minun äitiin ja isäpuolen talo. Jonkin verran tässä on kuvailtukin täällä päin. Niin kuin näkyy, järven rannassa ollaan. Ja näinhän se kuuluu talo ollakin. Itse en kyllä, jos omakotitalo joskus ostasin, niin en sitä kyllä ostaisi jos ei se olisi järven rannalla. Talo on rakennettu 2009 ja rantasauna on 2007-2008. Silloin kun me ruvettiin tätä rakentaa, niin tää oli ihan pelkkä järvenrantatontti. Tässä oli semmonen metallinen rantasauna. Ei se metallikehikko taisi olla siinä. Pelkkä rantasauna ja sitten huussi oli täällä. Ja pitkän aikaa käytiin kaikenlaisia taloja kattelemassa. Itse ihastuu tähän rantaan ihan saman tien. Tää on jotenkin niin mahtava tässä, että on.